En ole eläissäni nähnyt noin suuria kuikkia. Höhkö, noi on veneitä. Eikö olekin ihanaa olla kotona? Mitä asia teillä oli? En kuulkaa soittanut. Tai odottakaa senkin. Niin. Joo. Soitinhan mä. Taidat yrittää tappaa minut. On kyllä käynyt mielessä. Chelsea kirjoittaa, että hän tulee sinun syntymäpäivillesi. Mites tää, pelaako se muisti yhtään paremmin? Ihan sama mahdoton itsensä. Äiti ja Norman, tässä on Billy Ray. Pystyy. Chelsea on kertonut paljon teistä ja teidän vaimostanne. Minä pidän teidän talostanne. Kiitos, mutta se ei ole myytävän. Mulla on loppusuora edessä. Pö ja pö! Rakastan sun niin kauheesti. Nyt alkaa taas ottaa sydämestä.